pihamaalla olisi joku notski ja siellä olisi vähän jotain. Joo. Jotain semmoista. Tää taitaa olla paikallislaulu. Oppa takit päällä. Oho. Vaan Karitsa TV, tervetuloa vaan kaikki tänne näin, niin 9 aukeaa iso kirkko. Joo. Eli ollaan poisut tossa. Laitetaan kamat kasaan ja lähdetään kattoo missä täällä olisi tän kylän isoin kirkko. No niin, vaihdusteista kaikki pitäisi saada jotenkin ängettyy tämmöseen juoksuliiviin. Ja sitten on tämmönen vyölaukku. Missä on? Decaf. No sillähän jaksaa 10 kilsaa. Otet. Miten se toimii? Oliks tää decaf? Joo. Mistä tiedät? Hei, me kävellään. 2 kävelijää. Karitsa-kauden sankarit. Kalle Maanavil ja Tuomas Karitsa Keisteri. No niin. Eli eilen illalla saavuttiin Portoon. Ja tarkoituksena olisi kävellä Santiago de Compostelaan rantareittiä pitkin. Paljon tulee kilsoja? 280 niinku viivalla. Katsotaan paljon tulee mutkia. Ja mutkiahan tulee vaikka vetäis viivalla. Ei täällä ehkä ihan on niinku näin lämmin. Mutta ei ehkä ihan noin kylmäkään. No, mut joku... on niin paljon tasalla. Niin, mutta ehkä se oikea vastustus on jotain tässä välillä. Ja Kallehan kävelee tolleen ärsyttävästi puoli kilsaa kovempaa luonnollisesti kuin minä, niin mun pitää sit vähän tällaista puolihelppoa välillä. Älä ne kepit tappukko. Joo. No niin, eli käydään hakemaan pyhiinvaelluspassit ja tarkoituksena kävellä Santiago de Compostelaan se 280 kilsaa ja viikkoa suunnilleen aikaa. Nyt on 2. päivä ja 9. päivä illalla pitää sitten lentää pois. No niin, käytiin hakee 2 eurolla tämmönen passi ja siellä tämmönen eka leima. Tästä matka alkaa. Täältä voi kävellä Santiagoon tältä Portosta niinku semmoista mannerreittiä, on 260 kilsaa. Tai sitten rannikkoreitti, joka menee Atlantin rantaan, niin valittiin tää Atlantin rannikko, niin tää menee 280 kilsaa suunnilleen. Sunshine. Ollaan kävelty 1/100. Kalle, ollaan kävelty 1/100, miltä tuntuu? Joo. Melkein maalissa. Ei kun sähkökään maksettu joku 20 kertaa. Eli 1980 pysähdystä jäljellä. Oma kylmä. Komea sivu. Ois maksanut 2 kertaa 75 €, oliko 150 ottaa sauvat mukaan lentokoneeseen. Haluttiin ostaa ne täältä Decathlonista. Polttaako jo?
Melkein eksyttiin, mutta ei siltikään. Tämmöistä tää pyhiinvaeltaminen on. Kuunnellaan vaan musiikkia ja kävellään sisätiloissa. Otetaanko raidit? Paljon on 150 miinus 24 €. Säästettiin 126 €. Ollaan sillan toisella puolella. Safkatauko. Ei kyllä huvita yhtään just tällä. Mutta sit vedetään 2 tuntia. Jos ei huvita silloinkaan, niin sit vedetään 2 tuntia. Jos ei huvita silloinkaan, vedetään 2 tuntia. Niin kyllä jossain vaiheessa alkaa huvittaa. Olisiko vaikka kävelit tässä jääkällä rantakahvilla? Liikkuva kaverikuva. Liikkuva kaverikuva. Tämmöstä on Portugalissa. Koneen näköistä. Joo. Kuvaaja. Kohta sitten kyllä tää pähki näyttää jotain. Energiaa. Ui. Täällä on uima-alas. Aika huikea. Mennään tähän. Mikä on? Tämmönen vuosen huippu. Kai sit sieltä loppuu enut ihan täysin. Katsotaan mitä tulisi. 2 avokadoa. – 600 grammaa pähkinöitä. Vadelmia jälkkäriksi. Chickenia. Lisää chickenia. Vähän tomaatteja, vähän vihreätä. Pähkinöitä. Oliiveja. Täällä on leipää, piimää, salaattia. Ei löyty piimää. Joo. Sitten kato löytyy superbokki. Tää. Kato. Ai. No niin, aletaan tuhoamaan. Nyt on herkkuu. Atlantin äärellä vedetään avokado. Ei oo paha elämä. Ollenkaan. Muutama oliivi, niin saadaan vähän suolaa. Seikkailu jatkuu. Kohta ollaan puolimatkassa tämän päivän osalta. Nyt lähti makualutta.
252 jäljellä. Polta tuntuu. Kolme tuntia sinne. Aurinko laskee 2 tunnin päästä sitten lamppuhommiksi vielä. En tiedä näkyykö sinne. Tää on kyllä toista. No niin, nyt alkaa näyttää jo. Päästiin kyliltä pois, niin on komeen näköistä. Sähkö. 30 sämpylä. Safkatauko. Jep. Vähän kuvasteet laittaa päähän. Tuolta tultiin. Ja tuonne taakse mennään. Kello on 10:05. Aurinko alkaa kohta laskea ja se olisi niinku 9 kilsaa pois tonne seuraavaan cityin. Ei oo toi kylä tossa vaan sen takana vielä. Banaanilla mennään. Banaanimies. Rantaelämää. Kyllä tänään on muutama pyhiinvaeltaja tullut vastaan. Vaikka jossain sanottiin, että 0 pyhiinvaeltaja. Oli 2 jotain jenkkiä ja se oli 1 kolmikko ja oli 2 tyyppiä. Katsotaan. Ihan kiva. Muitakin matkalla. Yöpaikka häämöttää.
taivaan rannassa. Lapin kulta. No meillä tulee 40 kilsaa. On ollut kyllä komea. Ja... Niin sano vaan. Olen komea, kiitos. Joo. Ja niin. No jenkit sanoi, että oli Camino Ninja sovellus ladattiin tossa, niin se oli yllättävän näppärä. Niin kuin näyttää noi majapaikat, niin Albergue. Miten se lausutaan? Alberg. Niin ne on noit majataloja, pyhiinvaellusmajataloja, niin tuolla on yksi semmonen 10 € yö. Ei pysty, saa itse varata, saa sänkypaika koko vuoden auki, niin me mennään sinne. Ja 10 menee ovet kiinni, sitten ei pääse enää pihalle ja aamulla heitetään 9 ulos. Ei voi jäädä nukkumaankaan, että ihan hyvä. Käydään kaupassa ja mennään sinne vähän valmistelemaan huomisen eväitä ja lähdetään aamulla sitten jatkaa matkaa. Täällä on tämmönen kiva vielä ehkä vajaa tunti, niin ollaan perillä. Oltiin tuolla pimeydessä tämmönen joku luonnonsuojelu. Tullaan taas ihmisten ilmoille. Kohta alkaa tämän päivän maali häämöttää. Onneksi vaan vähän. Mulla on nyt ihan virkeä olla, mutta oli kyllä puolipäivää oli kyllä hapokasta. Kertsa lähti käyntiin! Rupee oravaa pähkinät imeytyy. Joo. No niin, tässä aletaan olla aika hyvissä pyhiinvaellusfiiliksissä niin sanotusti. Eka päivä lopuillaan. Komea kylä. Kalle muistaa nimen, mikä se oli? Villa Ding Dong tai jotain sinne päin. Villa alkaa. Kirkon kellot kilahtelee meille, kun tullaan. Kling, kling vaan. Vau! Aika siistiä. Ai kannattaa. No niin, jengi tööttäileekö? Selviitsä. On hieno. On. Boas festas. Hyvää uutta vuotta. Wow. Wow. Nyt on. Ai. Eka päivä. Wow. On hienon näköistä. Oli pakko pysähtyä. Tää on niin mieletön rakennus. Niin vaikuttavan korkeasti se tosta nousee. Näyttää todella hienolta. Tää on hieno paikka. Onko ollut kyllä hieno päivä tää Day 1. Onkohan se toi Santa Clara meidän Alpeskuossa? Tästä pitää mennä yli. On nää ystävällisiä. Näkee Alpeskuossa. Siellä on Menu of the Pilgrim, 9 €. Pode ser efetuada. Por favor, desligue e tente de novo mais tarde.
Ei mitään kieltä. Ei taida olla auki. Onko Saksaa tai Ruotsia? Ei tullut nyt jenkkien Ninja-appille ihan 5 tähteä. Eka paikka piti olla auki, ei ollut auki. Nyt ketitään seuraava täältä pimeiden kujien takaa. No niin. Oli tokakin paikka kiinni. Nyt googletettiin vähän, niin toi on meidän. Uskalletaanko mennä yli? Äkki. Reidet jäätyy. Tuolla on Boutique Hotel. Siellä on jouluvalot päällä. Tää on meidän mesta. Tarjoaisin sulla lottokupokilla kultaasi. Dididam, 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 dam, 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 dididam, dididam.